Hei vaan ja tervetuloa tähän Juuret maahan meditaatioon, missä haetaan sitä esivanhempien viisautta, menneisyyden viisautta, maan viisautta ja voimaa. Sitä muinaista viisautta, mitä meidän äitimaa kantaa ja meidän Suomen kallioperä kantaa. Niin nyt, jos ei sulla siellä vielä ole, niin voit ottaa rennon asennon. Suosittelen istuma-asentoa ennemmin kuin makuuasentoa, et nukahda. Mutta makuuasentokin toki käy. Kun olet saanut siihen itsellesi rennon asennon, niin voit laittaa silmät kiinni ja lähdetään meditaatiota eteenpäin. Aloitetaan ihan kevyillä hengityksillä, että päästään tähän hetkeen kunnolla. Päästään kehoon sieltä mielestä. Niin otetaan nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Ja nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. Ja vielä nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. Sitten voit pikkuhiljaa viedä sun tietoisuutta sun sydänkeskukseen, sinne sydänchakraan, kehon keskiosaan, kehon tasapainokeskukseen. Vie huomio sinne ja katso, mitä sieltä alkaa nousemaan. Miltä siellä tuntuu tällä hetkellä? Onko siellä jotain, mitä haluaa tulla pintaan ennen kuin lähdetään luomaan juuria alaspäin? Anna sen nousta, tulla ja mennä. Ja kuulostele sitä sydäntä hetken aikaa. Kun olet saanut hyvän yhteyden sydämeen, voit alkaa kuljettamaan energiaa pitkin kehoasi alaspäin. Se kulkee siitä rintaa pitkin, vatsaa pitkin, sieltä jalkoihin ja jalkoja pitkin energia laskeutuu alas ja alas ja alas sinne ihan jalkapohjiin asti. Ja jalkapohjista energia jatkaa eteenpäin juurina. Voit kuvitella, että jalkapohjista se kasvaa valtavat puunjuuret, jotka menevät ensin maan kuoreen, maan multakerrokseen, maan kallioperään, Suomen kallioperään. Ja pitkä kallioperä, juuret leviävät pitkin Suomea, koko Suomen laajuudelle. Ja kallioperästä juuret laajenevat pitkin Suomen metsiä. Niin, ne ovat kaikkialla Suomessa.
Sinun juuresi yhtyvät Suomen juuriin. Kun juuret on saatu tälle maatasolle, niin seuraavaksi laitetaan juuret veden tasolle. Voit kuvitella, että juuret menevät Suomen kaikkiin järviin, jokiin, puroihin ja mereenkin. Ja juuret ulottuvat myös maankuoresta maanalaisiin jokiin. Anna juurien levitä rauhassa kaikkialle vesistöihin. Ja anna veden energian kulkea juurissasi. Ja kun juuresi ovat vesistöissä ja maanalaisissa joissa, niin seuraavaksi edetään ilmatasolle. Juuresi hipovat tuulta kallioiden päällä, metsissä. Juuresi kasvattavat ilmajuuria pitkin Suomea ja pitkin äitimaata. Ja samalla kun juuresi kasvavat tuuliin, niin juuresi kasvavat maanalaisiin ilmataskuihin. Anna juurien taas levitä kaikkialle, mihin tuuli ja ilmataskut juuria vetävät. Anna juurten mennä itse sinne, mihin ne haluavat mennä. Ja kun juuresi ovat vahvasti tässä ilmaelementissä, seuraavaksi viedään juuret tulen elementtiin. Anna juuriesi kerätä auringon valoa. Ne juuret, mitkä ovat maan päällä, ne ilmajuuret. Anna niiden kerätä vahvasti auringon valoa. Anna niiden vähän jopa kurkottaa auringon valoa kohden. Ja ne juuret, jotka ovat maan alla, anna niiden mennä kohti maanalaista magmakerrosta. Juuresi eivät pala siellä. Sinun juuresi ovat paloenergiaa. Ne
pystyvät kasvamaan maanalaiseen magmakuoreen. Anna juurtesi levitä sielläkin, sinne mihin juuret itse vievät. Seuraavaksi viedään juuret vielä äitimaan sydämeen, äitimaan eetterikerrokseen. Vie juuret sinne niin keskelle ja niin syvälle äitimaahan, että yhdistyt hänen sydänkeskukseensa. Niin, että juuret, jotka lähtevät sinun sydämestä, yhdistyvät äitimaan sydämeen. Ja kun olet saanut juuret sinne äitimaan sydämeen, niin nyt on aika alkaa pumppaamaan, nostamaan sitä voimaa, viisautta, muinaista viisautta, tietoista, unohdettua tietoa, mikä on siellä kallioperässä, mikä on siellä tuulessa, metsässä, joissa, magmakerroksessa, äitimaan sydämessä. Niin nyt nosta sitä energiaa pitkin juuriasi sinne omaan sydänkeskukseen, joka levittää sen sitä kautta koko kehoasi. Annan sinun nyt rauhassa nostaa sitä energiaa pitkin juuria. Anna sieltä nousta, mitä nousee. Jos sieltä nousee esivanhempien viisautta, tutkaile sitä. Talleta se sydämeesi. Jos sieltä nousee voimaa, anna sen nousta. Ota se kiitollisuudella vastaan. Mitä ikinä sieltä nouseekaan, ota se ilolla ja kiitollisuudella vastaan. Nyt annan sinun hetken ottaa rauhassa energiaa vastaan, tutkailla sitä ja tallettaa se omaan systeemiisi.
Nyt, kun olet saanut hyvin energiaa sieltä pitkin kehoasi, pitkin omaa systeemiäsi, omaa järjestelmääsi, niin nyt on aika palata taas arjen askareisiin voimaantuneempana, viisaampana ja maadoittuneempana. Joten nyt voit pikkuhiljaa palata takaisin omaan kehoosi. Voit vähän ravistella sormia, kipristellä varpaita, vähän taputella itseäsi, että palaat takaisin kehoosi. Tervetuloa takaisin. Tervetuloa jatkamaan sielun rakennusta, joka on loputon, ihana, kaunis peli, missä luomme uusia osia itsestämme joka hetki, missä tutkimme uusia osia joka hetki. Nämä juuret, mitkä juuri loit maahan, niin vahvista niiden yhteyttä niin usein kun vaan pystyt. Suosittelen päivittäistä juurruttamista itseäsi maahan. Sieltä saat voimaa, sieltä saat viisautta ja se vahvistaa maadoitustasi, se vahvistaa yhteyttäsi maahan, se vahvistaa yhteyttäsi ihmisyyteen, se vahvistaa yhteyttäsi esivanhempiin. Se vahvistaa yhteyttäsi tähän kokemukseen, mitä olet tullut tänne pelaamaan. Tässä hahmossa, mikä sinulla tällä hetkellä on. Kiitos, että kuuntelit. Ja ihanaa, kaunista, voimakasta ja viisauden täyteistä päivää sinulle.